sitten. Aikeissa sitoa tollanen sumariklinkki. Meinasin alkuun, että mä teen ihan perus, perusklinkin, mutta niistä on ihan riittävän paljon varmasti videoita tuolla netissä. Niin mä teen tällaisen variaation, mitä mä oon käyttänyt tuolla sumarikalassa. Mä nyt litistelen tuosta ekana ton väkäsen pois tuosta koukusta. Ja sitten koukkupenkki. Koukkuna mulla on tuollain Daitsin 14K klinkkikoukku. Lankana alkuu mulla on 14C:ri. Ja tällaisessa ruosteen oranssissa värissä. Lähden tuosta toraksin kohdalta liikenteeseen ja jätän päälle, tai tuolle silmälle vähän tilaa. Voin katkaista jämät. Ja vähän pohjustan tuon toraksin aluetta. No, siipi tulee tuosta suurin piirtein kiinni ja siipenä ihan tuollainen perus polypropyleeni. Ja tää on tällaista vähän harmahtavaa polulankaa. Sitten mä otan tuollaisesta taitoskohdasta nipun irti. Näin. Mutta tämähän on hiton paksu pala tämän kokoiseen verhoon. Niin mä voin tuosta tulla neulalla ja puolittaa sen. Eli vaan puolet otan tästä käyttöön. Noin. No. Sitten mitä tapahtuu seuraavana, niin mä laitan ihan parilla kierroksella sen tuohon koukun päälle kiinni. Katson, että se jäi siihen kohtaan, kun se haluttiin. Jees. Pari kierrosta lisää ja se on ja pysyy siinä. No sitten tuon siiven tyveä, tai tuon siiven varsinainen tarkoituskin, että sen tyveähän kierritetään sitten se häkillä. No, sitä varten tehdään tuohon jo pien sidosalue. Ja se pitää nuo siivet jo kurissa tässä kohtaa, että ne ei tuolta sojottele tien. Eli tuollaisen lyhyeltä matkalta sidon nuo siivet toisiinsa kiinni. Tai nuo polunauhan kaistaleet. Ja kauheasti tuon korkeampaa sidosaluetta mä en ole tuohon tehnyt. Se on ruman näköinen, jos siihen tekee hirveän korkean siitä. Ja sitten se häkilä tulee siihen monella kierroksella ja siitä tulee sellainen ihan ylituuhe. Se on ehkä nätti jossain kuvassa, mutta ei se nyt kalastuskäytössä oikein palvele asiassa. No, sitten laitan tonne ihan tuollaista kuparilankaa, smallia. Tästä tulee kierre tuohon perhoon. Ja tämän mä laitan tämän koko takaruumiin matkalle kiinni, niin että se pohjustuu tuosta tasaisesti. Ja sidon sen tonne asti, mistä tuo runko alkaa. Rungolle kansi varata tuohon kyllä tilaa, mutta sen verran, että tuonne jäisi tuot koukun kitaa reilusti kuitenkin tartuttavaksi pinnaksi, että kalat pysyy kiinni ja tarttuu hyvin. Et ei tuonne ihan mutkaa asti viedä missään nimessä. Runko on ihan tuollaista oranssia fasaania. Eli tämä on fasaanin keskuspyrstösulkaa, mikä on värjätty oranssiksi. Mä otan sieltä tuollaisen, mitä tuossa olisi, 6-7 siikasta. Ja repäsen ne tuolta irti ja ne pysyy vielä tasamitassa. No sit mä laitan ne tuosta pitkältä matkalta ensin kiinni yhdellä kierroksella ja vedän noi ylijäämät ton rungon mitalla. Eli näin. No sitten mä pien langan kireellä
ja pohjustelen nämä jämät tänne tämän koko rungon matkalla. Tasaisin kierroksin tuun tuolta rauhaksi. Ja sitten tuohon siipien taakse. No sitten mä käyn vielä kerran tuolla puolessa välissä runkoa. Ja tuun takaisin. Mä saan pientä ramppia siihen, mutta en tee mitään hirvittävää kartioa kuitenkaan. Sillä oikeallakaan korrilla se nyt ei kauheasti ruumi siitä kartioidu. Et se on tollanen aika ohut, mitään sanomattoman näköinen hässäkkä. No, sitten toi runko, niin mä lähden pyörittämään näitä siikasia, mutta ikään kuin väärään suuntaan. Tän syy selvii kohta. Eli toiseen suuntaan, kun sidontalankaa pyöritin. Ja tasaisen kierroksen tuun ton koko rungon matkalla. Ja tossa siipien tyvessä mä päättelen ne. Ja tässä päättelyssä sen verran, että nyt kun sidontalankaa kierritetään oikeaan suuntaan ja nää toiseen suuntaan, niin se on kiinnitettävä niin, että tullaan kerran noista siikasista yli ja kerran tuohon koukunvarren päälle. Kerran siikasista yli ja koukunvarren päälle. Silloin se lukkiutuu. Nyt jos mä vaan pyöritän siitä yli, niin ne kierrokset siinä löystyy. Ja sitten toi runko jää tosta vähän löysälle, varsinkin tosta lopusta. No, nämä siikaset mä vien sitten ne ihan siiven eteen. Ja viistoon katkaisen ne tosta. Mä saan vähän pohjustettua tuon toraksiin jo. Ei tuu vaan paksuksi toi siiven takunen osa. Sitten se näyttää typerältä vaan valmiissa perhossa. No kierre. Nyt selvii, minkä takia tuo runko kierrettiin noin päin. Eli kierre tulee ihan normaaliin suuntaan. Eli tässä tapahtuu nyt niin, että tuo kierre tulee tuon runkomateriaalin kanssa ristiin, jolloin tuo runko lukittuu tuonne todella tiukkaan. Ja sillä saadaan tähän perhoon kestävyyttä, mutta sillä saadaan myös vähän ulkonäköäkin vaikutusta, koska jos mä kiertäisin nyt tämän kuparilangan samaan suuntaan, niin se uppoisi tuonne noiden siikaskierrosten väleihin, ja tuo kuparilanka ei tuolla paljon mitään näkyisi. Niin näin se saadaan vähän sieltä näkymäänkin. Se haluaa tuollaista pientä näköä jokin iltoa sinne. No tämän mä kiinnitän taas tänne toraksin etuosille ja pyörittelen sen irti. Pikkasen lyhyemmältä matkalta katkasin ton, kun noi siikaset, niin mä saan jo pientä ramppia tohon. Saadaan nätti toraksi aikaiseksi. Nyt mä katson, että rojut pysyy kiinni ja vaihan langan. Ja langan väri vaihtuu tässä kohtaa mustaan. Ja lankana on ihan samanlainen seerin 14.0, mutta musta. Tämä on varmaan tuo suurin hyöty, mitä saadaan siitä, kun käytetään kahta spikottia. Eli voidaan lennosta tuota lankaa helposti vaihtaa. Ei tarvitse päätellä sitä edellistä ja katkoa sitä välissä. No sitten häkilä. Häkilä mä oon tykännyt käyttää tällaisessa klinkissä suht pitkää siikasta. Tuollainen lyhyt höyhen ja aika ohut häkilä muutenkin. Ei sellaista hirveätä rälläkkää tuohon, mikä lähtisi tuolta tosi korkealta ja tulisi pitkälle matkalle. Se on siistin näköinen ehkä kuvissa, mutta se, että paljon se palvelee sitten tuo kalastuskäytössä, niin olen huomannut, että tämä on huomattavan paljon paremmin yksi kelluttava ja kaksi kalastava. Täältä mä strippaan tällä paksummalta osalta nämä siikaset pois. Ja sitten sidon sen tonne siipeen kiinni niin, että ton höyhenen
vatsa osoittaa tässä kohtaa mua itseäni kohti. Silloin mä saan sen lähtemään oikein päin. Eli niin päin, että selkäpuolen siikaset osoittaa ylös ja vatsa alas. Saadaan se sinne ja jämä pois. No sitten. Eli tuolla olisi tuo häkilä nyt kiinni. No sitten on seuraava jutska ja se on se, että mun pitäisi tonne kiinnittää toi toraksin materiaali. Eli perinteisen tyyliin, niin kuin normaalissakin klinkissä, niin riikin kukon herliä. No mä otan täältä 2 herliä tohon käteen. Katson, että ne on samassa mitassa. Ja laitan tänne siipien taakse ne kiinni. Pari tiukkaa kierrosta. Siipien eteen. Minäkin pohjustan tälle koko alalle. Voin tuolta karsiin noin pois. No sit mä pohjustan tän mustaksi tän koko alustan täältä. Sieltä ei näy sitten tuohon herlin joukosta mitään muuta väriä. Tuon langan tänne ihan toraksin takaosaa takaisin. Ja katson, että siipi ja häkilä pysyy poissa tieltä. Ja lähden kierittämään näitä herlejä. Ensin 2 kierrosta tonne taakse. Sitten lähden kierittämään tänne eteen. Ja eestä takaisin taakse. Silleen mä saan sopivasti mielestäni tuota massaa tuohon toraksille. 2 kierrosta taakse. Sidontalanka tiukalla. Ja sidon noin herlit tuonne kiinni. Alright. No sitten muutaman kierroksen otan täällä eessä. Tuun muutamalla kierroksella takaisin ja tuohon siiven tyveen. Nyt kestää herlitkin kalastusta. Sitten nämä jämät tietysti voin ottaa tuolla pois. Ja seuraavana olisi toi häkilän kierto. Ja nyt te ihan oikeasti kierrittäkää se häkilä samaan suuntaan tuonne siiven tyveen, kun kierrätätte sidontalankaa. Se on helpompi sitten lukita sinne. Ja häkilää ihan muutama kierros ja katson, että se lähtee heti oikein päin, eli vatsa alaspäin ja selkä ylöspäin. Jokainen kierros toisensa eteen tuohon. Ja ei jätetä hirveästi noita siikasia tuonne kierrosten alle. Ja ihan muutama kierros riittää. Tuossa on sopiva häkilä. Ei tarvi paljon olla. No. Sitten mulla on tää jämä tässä kädessä. Ja sen mä sidon tuonne kiinni kas kierittämällä tuohon siiven tyvään sidontalankaan. Ihan muutama kierros. Voin käyttää tätä penkin rotaatiota apuna. Tämä helpottaa huomattavasti hommaa. No sitten mä katkaisen tämän häkilän jämän täältä mahdollisimman läheltä. Jos siitä jää jotain muita siikasia törröttää, niin otan ne kans pois. Sitten mulla olisi siellä häkilä, niin perho on sitä vaille valmis, että se pitäisi päätellä. Nyt mä normaalisti kääntäisin tämän penkin, tai ton perhon vaakatasoa tuossa penkissä, mun on helpompi pyörittää tuo, mutta
mä nyt en jaksa sitä alkaa tuossa tarkentelemaan uudestaan, niin ihan tonne siiven tyviin toi piilosolmu. Siipi pois välistä, ihan tuollainen neljän solmu tai neljän kierroksen piilosolmu. Ja kiristän sen tuonne tyveen. Voin katkaista sidontalangan tässä kohtaa. Katon ton häkilän, että se on niin kuin kuuluu. Sitten ei tarvitse ton enempää olla. No sitten toi siiven mitta ja siipi muutenkin. Nyt se on vähän kierteellä, kun se on vielä pakasta vedetty. Mä en sitä aukase tuossa aikaisemmin, se pysyy vähän paremmin kurissa ton sidonnan ajan. Mutta nyt mä voin levittää sen tuolta kokonaan auki. Eli ihan neulalla alkuun katon, että nuo kaikki siikaset on tuolta irti. Ne ei ole kierteellä eikä muutenkaan jumissa. Sitten mä otan kamman ja sillä tuun pari kertaa tosta. Ja nyt se on tuollainen hyvä siisti viuhka. No, tämän viuhkan kanssa katon mitan tuolle siivelle niin, että se olisi suurin piirtein tosta koukun tai tuon rungon mitalta. Ja sitten otan sakset ja viistoa katkaisen. No sitten, mä vähän muotoilen tota. Voi jättää tollaseksikin, mutta mä tykkään sen vielä muotoilla. Eli mä täältä leikkaan sen aika jyrkkään viistoon vielä tonne ja vähän tästä kärjestä. Se on siinä. Tuo jäljentää mun mielestä aika hyvin tuollaisen kuoriutuvan hyönteisen justiin siipeä, kun se on vähän vielä juntturassa. Ja sitten päikkäri aikana, kun käyttää noita, niin se jäljentää aika hyvin se munivan päiväkorennon siipeäkin, kun se käy tavallaan veden pinnassa kääntymässä. Yksi, mihin mä käytän kanssa paljon klinkkiä, niin se oranssirunkoinen, niin se on todella hyvä pupa aikana se sidos. Mä vähän veikkaan, että se menee lähinnä pupasta tai tuollaisesta vesiperhoseen emergentistä. Mutta on myös tehokas sumariperho näin. No tuonne kiinnitettiin sitten noin häkilät, tai häkilä, ja pääteltiin toi sidontalanka. Se kiinnitys on aika varma. Mutta varmistan sitä vielä sillä, että laitan ihan ohutta lakkaa tuonne pisaran kiinnityskohtaan. Se on mulla turvana ja luottona siellä sitten, että tavarat pysyy paikoillaan. Yritän sen saada tuohon kiinnityskohtaan sopivasti imeytettyä. En kauheasti laita tuota lakkaa kumminkin. Sellainen olisi sumarihommi klinkki. Mulla pelittävä sidos ollut löytyy aina askeista. Ei mitään, mennään näillä eteenpäin.